Tervetuloa Kiekko Vantaa ketteräottelun jälkeen lehdistötilaisuuteen. 5-4 tänään ketterä parempi melko se thrillerin jälkeen. No, lehdistötilaisuus ketterän päävalmentaja Masu Lehtosen miettii. No joo, mestis oli taas nimensä vedoneen ja varmasti viihdyttävä ilta oli. Ilta oli kaikille katsojille, että onneksi kääntyi meille lopussa, että se olisi voinut kääntyä ihan kumpaan suuntaan tahansa. Että eka erä saatiin 2-0 johto, muista vähän varkainkin, että kyllä siinä Kiekko Vantaa taisi olla paremmat paikat ekaan kymppiin, mutta me saatiin maalit tehtyä. Sitten se oli aika päästä päähän meno koko peli, että tunteiden vuodessa, että vuorotelle ladottiin maaleja sen jälkeen. Sitten tuossa lopussa niin Kiekko Vantaa painoimme vähän passivoiduttiin ja pikkusen niin kuin ruvettiin ehkä liikaakin puolustelemaan, että maalit nyt oli mitä oli, mutta ne on kun tarpeeksi kauan hyökkää, niin on tilastomaaleja, mitä siellä tulee sitten, kun annetaan paikkoja ja kuteja tarpeeksi. Kaveri pääsi tasoihin, mutta sitten tuolta taas nousi toi Sjöholmin Sepi nousi ja teki 3 maalia tänään, että ei ole kuulemma reeneissäkään tehnyt edes viikkoon 3 maalia aikaisemmin, että pihapeleissä on ollut yksinään vetelemässä joskus 2 maalia saanut, mutta nyt teki 3 yhteen peliin, että aika komea temppu sopii toi punainen kypärä näköjään hänelle, että Et hieno homma, että Kolumbian poika osui ja pystyttiin sitten kuitenkin vielä lopussa lyömään kroppaa likoon. Että nämä on tärkeitä vieraspisteitä, että ei se niinku aina ole kaunista ja ei se aina mene ihan sen kirjan mukaan, mitä ollaan koettu saada. Mutta vieraspisteet täällä, tämä on ollut meidän vaikea paikka aina, niin hieno saada pisteet. Seuraavaksi ääneen Kiekko Vantaa päävalmentaja Jesse Velling miettii tilaottelusta. Joo, oli kova peli, kova taistelu. Tietysti lopputuloks meidän kannalta harmittava ja saatu palkintoa, mutta kyllä mä nyt sille on tosi tyytyväinen tuon joukkueen niin kuin taistelu ilmeeseen tänään ja siihen työmäärään, mitä me lyötiin tänään itsestämme peliin. Tämä oli viikon kolmas peli meillä ja sille kova viikko ollut takana, että kyllä tuo joukkue tänään kuitenkin näytti niin kuin luonnetta ja se on mun mielestä aika tärkeä arvo meille nyt ja tärkeä oppi myös tästä näin. Seuraavalla viikolla sitten perjantaina pelataan seuraavan kerran, millä miettii ketterä lähestyy ensi viikkoa? No meillä on nyt hyvin tuossa, ei ole viikkopeliä taaskaan, niin päästään hyvin harjoittelemaan alkuviikko kovaa, että lyödään kuormia ylös taas ja sitten lähdetään kohtaamaan suurta ja mahtavaa Sapkoa back-to-back-peleillä tuossa perjantai ja lauantai, että mielenkiintoinen viikko tulossa. Jesse, siellä on perjantaina seuraava peli kotona Rokia vastaan. Siellä on paljon pelaajia loukkaantuneena. Saadaanko ensi viikolla parsittua sairaslistalta pelaajia kanssa? No katsotaan sitä tuossa. Katsotaan mitä sieltä tapahtuu. Mutta tosiaan joo, tällä hetkellä vähän koetellaan silläkin osastolla. Kiitos molemmille päävalmentajille tästä lehdistötilaisuudesta ja ei muuta kuin tsemppiä ensi viikko. Kiitos. No niin.